Raatokainen. Katsotaan, kuinka kauan tämä kestää. Tähän saattaa loppua kahden pelin jälkeen. Ja haasteen nimihän on tosiaan... The... I... Die! Challenge. Kato miltä paikalta. Oh. Fuck, ja aika ei lähde päälle. Oho, ja noin, kävelin sinne. Pakko luottaa siihen, että jollain muulla on. Jo! Oh shit, miten nää on näin hitaita? Tämä on kenttä, on minun kryptoniittia. Ui, just silloin tuli se. Oi, saatana ja zombi. Jumalauta, kun tappaa äkäisesti. Juuli, the son of a bitches. Missä se kaveri on? Fuck! Mä nyt sinä riehu siinä, mutta missä se on se jätkä? Fuck! Nyt muuten tulee... Nyt tulee hyvää tästä. Minä otan kariin, minä otan mitään haulikkoa, saatana. Ammuinko ohi? Fuck me. Perse. Tuo sen lassukka siihen säätään. Tuo fucking chatti ei toimi, hiirellä ei pysty liittämään asioita. Oho, moro, mitä jätkä? Perkele lentopallo, mäköhän pitäis osata tätä, mäköhän ammattilentopalloa. Tekeekös täällä nyt joku muu se eteen jotain, että nää pallot lähtis tätä helvittää? Nahan tännessä. Mene samalla tonne vaihtoehtion puolelle ja itse asiassa samaa kun kävelet sinne pukukoppiin ihan suoraan. Ui, meillä olisi kolme. Fuck, nyt meillä on kaksi. Ei! Nyt punaiset jumalauta! Ei! Ei! Nyt! Missä on muut punaiset? Do it! Do it, man! Elähän nyt kompuroi! Potkase se sinne! Kato, kun menee! Miten? Luit, mä en elää nyt kompuroi, potkase se sinne. Kato, kun menee. Miten? Miten sä voit heittää niskoilleen? Siinä ei ollut mitään. Tota on kyllä yksi vihoviimeinen makkara, tämä makkara aina välillä. Mikä ruuhka tänne nyt tuli? No kyllä kai se Raatokaisen laatikko on se paras laatikko. Mennään kaikki hieromaan siihen. Ei oo jumalauta totta. Kun ei edes näe mitään, mene pois siitä. Jumalauta, onko siinä paikka? Tuo tuntui hyvälle. Tuo tuntui hyvälle. Ja futista. Tähän paikka. Come on. Eikö täällä oo ketään? Oma maali! You fucking idiot! Sehän passaa mulle. Baby. Potkase siihen. Yes, just noin. Come on. 2-0. Noin. Juuri näin. Sin. Aurinkoiselle puolelle kenttää. Aurinkoiselle puolelle. Just näin. Siitä otti minkä puskun. Joku muukin tekisi duunia. Hei. Come on. Nyt jätkät tuntuu hyvälle, vaikka ei pian ruveta keulimaan eikä leijumaan tässä, mutta on aika hyvää fiilistä lähellä. Harvoin on ollut Fall Guysissa näin hyvä fiilis tässä vaiheessa.
5-4. Laitetaan lisää sinne. Ylä börsaan, ylä mummoon, sinne mihin se pallo kuuluu. Salamamakkara tulee yksin läpi, saa syötön, hyökkää, työntää sitä palloa, jonka joku muu ottaa siitä pääslehtiotsikoihin tuolla teolla. Mikä tämä on? Tämä on joku 1000 pisteen maali, työdettä melonin maali, eiku sitruun. Is it final time? Pitänyt juosta sinne keskellä. Lauta, että meni hyvin tuu. Son of a motherfucking bitch! Versen! Nyt koska haaste on jo katkolla periaatteessa, niin luvallanne pyydän, en edes pyydetteen lupaa. Pyydetään apurikehiin. Ihan nopea tauko, perbe. Raatokainen on semmonen idiootti, että se laittoi jo kiitosruudun pyörimään tuohon, mutta vielä ei ole aika. Vielä ei ole aika sanoa kiitos. Nyt on aika voittaa. Olen Raimo. Raatokainen sanoo, että Raimo, mä en pysty tänään. Mä en pysty tänään. Mulla oli hyvä fiilis tuossa Fall Guysissa. Feilasin niin lähellä maaliin, että nyt mua on pakko päästä höpön asuttaa ja katsoa Netflixiä. Me mennään jätkät Lidliin. Joku vois kuvitella, että tää on joku naamari, mikä mulla on päässä, mutta tää on ihan... Raimo syntyi tällaisena ja Raimo on tyytyväinen tällaisena, että ihan turha tulla sinne nyt mitään sitten avautuu, jos sellaisia miehiä ootte. Mut ettehän te oo. Raatokainen on hyvä jätkä ja se chatti varsinkin on. Aika hyvää jengiä kuulemma. Näin se on mulle sanonut. Mä epäilen sitä yhtä. Sen mä sanon teille jätkät, että mä oon aika hyvä tässä Call of Dutyssa. Joku ampuu mua. Kuka uskaltaa ampua Raimoa tässä vaiheessa? Tuolla veti joku jätkä. Raimo ampuu siltä suojan pois. Joku toinenkin jätkä tuli siihen. Fuck! Niitä oli kaksi. Ei sille, että kun Raimo pystyisi hoittaa vaikka yhden 1/4 tossa, mutta mulla ei muuten ole aika päällä. Tiedättekö sitten mitä jätkät? Raimo luottaa siihen, että Raimo voi vetää 7 minuuttia ilman kellon päällä ja sit Raimo on silti hengissä vielä 7 minuuttia. Joo, Raimo ei tarvitse aikaa. Raimolla on kaikki aika, mitä Raimo tarvitsee. Eli sopivasti. Raimo kattelee aina tosta kulman takaa, että mitä se Raatokainen tällä touhua. Ja sitten Raimo katsoi tänään jo vähän alusta asti tuota touhua, että ei saatana. Nyt tarvitsee ehkä tehdä jotain. Tuolla on 2 jätkää tuolla pihalla. Raimo tietää, että punaiset pampulat kartassa saa kohta nekkuu. Muistitko se hippi vaihtaa tänne sen oikein peli. Meillä on Wurzona, ei mitään hävää tätä hetkeä. Kannustetaan Raimo voittoon tänään. Mutta Raatokainen on vähän semmonen hippi kyllä aina, että välillä pitää ihmetellä. Mutta toisaalta sillä on nuori skidi, joka ei nuku koskaan, niin antakaa Raatokaisellekin vähän armoa aina välillä. Mutta ei paljon, ei tarvitse. Raatokainen ei kanssa, se ei se anele se jätkä, se ei anele. Mutta mä vaan sanon, että se on vähän pihalla aina välillä. Mut onneksi sillä on tällaisia Raimon kaltaisia kavereita. Raimo ei mummoile, Raimo ei pysty sellaisille leveleille. Mummut nimittäin mummoilee aivan omalla levelillä. Raimo vaan raimoilee, you know.
Tää ei oo ihan samanlainen datsuni niin kuin Raimolla on, mutta tää on kuitenkin tota... Tää on ihan jees. Täällä pystyy driftaan, Juno, kato. Oho. Ei Raimo ei tarvii mitään armoria. Raimo menee sanoa, että... Tuus tänne, poika. Toisaalta Raimo ei tarvitse... Oho. Katteri se. Mitä jätkä? Onks sun friendi jossain? Raimo ottaa sulta vähän tollasta. Oh shit, se jätkä tuli tonne. Nyt Raimolle kävi kyllä kaupan. Se on niinku oli sanottu tossa aiemmin, niin tota... Tässä kaupungissa on vain yksi riffi. Ja yksi Raimo. Sen voitte kirjoittaa siihen esiliinaan, minkä teette sitten kotsan tunnilla koulussa. Kirjoittakaa siihen just tolleen. Ei edes kissa, vaan koira kokoisilla kirjaimilla. Myökkään noiden jätkien kimppuun, etiinko ne lähtee tuosta. Tuo on kyllä idiootti hommaa, sori. Tuossa Raimo oli vähän idiootti, pakko myöntää hypätä suoraan sen eteen. Kun mulla sen oli fiilis, kun Raatokainen sanoi mulle, että Sepali sanoi sille, että noi stunnaa noi jutut. Tai ennen mitään stunnaa. Kyllähän mä sen oon tiennyt aina. Mut kun Raatokainen sanoi, ei pitäis kuunnella sitä hippiä. Hei Raatokainen! Mä hoidin nyt tää homma. Raimo vois vähän vetää lepi tässä välissä. Onks ihan ok? Ota mä käyn kattoo, onks se hippi vielä hereillä tuolla. Joo, sori jätkät. Se oli Raimo. Mitähän helvettiä tapahtuu? Missä, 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 missä? Oh, ihan siinä. Siinä ampuu Raatokainen ihan hienosti. Four squads left. Mitä pojat luulette tässä? Ei mitään jinxailua, mutta loput squadit on tuolla. Yes, commander. Someone's out there. Direct hit. We've got trouble. Fucking hellstrips. Enemy spotted over there. On se nyt kummaa. Se oli kyllä lungein apeeksi matsi hetkeen. Nyt on latinkia tuohon Fall Guysi. Nyt oli pakko seurata massaa, koska juuri tätä en tajunnut ihan niin tarkasti katsoa. Päälle. Päälle appelsiini. Maalauta, missä vituussa on banaan. Päästä minut sinne! Missä on se motherfucking banaan? Miksi siinä tulee aina se kolmea jankkaa ja sit tulee se nelis? Viimeksi tuli myös se fucking omeen. Fuck me! Kiitos tässä vaiheessa Raatokaisen puolesta paljon teille kaikille. Mahtavaa, että jaksoitte hengata mukana. Annetaan Raimon hoitaa tämä homma loppuun. Kyllä mua välillä niin käy sääliksi toi Raatokainen. Se on jotenkin sellainen, en mä oikein tiedä.
halusin uskoa. Mä halusin sen uskomattoman Apexin jälkeen uskoa, että kyllä se kykenee. Mut sit, ei vaan. Se ei riitä, niin ei riitä. Raimokin eli jotenkin mukana tuossa Apexissa, sekin painaa välillä tuota E-tä, vaikka pitäisi painaa F. Raimohan painaa ja mitä haluaa. If you know what I mean. Se paljon naurattaa, se on hyvä. Se on hyvä välillä naurakin vähän. Raimokin voi välillä nauraa. Mä voin nauraa vaikka nyt, jos mä haluan. Ha! Tuolla on sisällä yksi. Mulla oli miina kässä, kun mulla on mitään ranattia. Nyt Raimolle saattaa käydä kyllä hassusti. Peti pronemonsterit! Tota mä en ookaan nähnyt hetken aikaa. Tota tehtiin silloin junnuna aina. Kato, siinä oli tyylipuhdas pronemonster. Raimolla on monta bändiä, joissa kaikissa Raimo on ainut jäsen. Nyt käy muuten pojille huonosti. Nyt käy pojille tosi huonosti. Aha. Raimo ottaa. Eikö Raimo ottanutkaan? Fuck. En pölinyt sitäkään. Voi pääs. Minnällä kaikilla on hirveä kiire. Kai ne tietää jotain, mitä Raimo ei tiedä. Mut ne ei tiedä, että Raimo tietää aika paljon asioita, mitä ne ei tiedä. Eikö Raimo ole jo kerännyt näitä satanaa juttuja ihan helvetin monta? Ja Raatokainen laittoi meikät aika pahaa paikkaa kyllä tässä. Hoida toi Warzone ja elää puoli tuntia siinä, mielellään vähän yli. Jake, Raimohan ei sano millekään haasteelle. Ei. Nyt oli aika lähellä muuten, että Raimo olisi ottanut sen toisen hässäkän tosta. Nyt oli aika lähellä. Sanotaan, että ihan hyvä yrin Raatokaiselta peruspäivän Raimolle. Mutta tässä rundissa tuli voitto. Siitä pienet Raatokaisen suuntaan. Mä sanon vaan teille jätkät, että kiitti, että olette Raatokaisen mukana tässä hommassa. Ja näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Nyt mä etin Raatokaisen panic buttonin täältä ja sanon jätkät, että kiitti jengi. Raatokaisen.